Me ollaan tällä hetkellä Kelion voimalaitoksella Jyväskylässä ja tää on käyttöön otettu vuonna 2010. Suurimmat haasteet ehkä mun mielestä voimalaitoksen valaistuksessa on se, että meillä on hirveästi täällä useassa kerroksessa tämmöisiä ritilätasoja ja sitten kun päästään kaikille valaisille käsit, niin osalle pitää tehdä sitten telineet ja vaatimuksia valaisimille. Meillä pitää olla tietenkin hyvä pölynkesto, joissain paikoissa hyvä lämmönkesto, sitten myös pitää kestää kosteutta tietyissä paikoissa ja sitten myös tietenkin ykkösenä meillä on varmaan tuo työturvallisuus, että meillä on joka paikassa hyvät valaisuusolosuhteet, missä me sitä työtä tehdään. Miksi valaistus on tärkeä niin työturvallisuuden kannalta, niin sen pitää olla tietenkin tasainen, se ei saa häikästä. Kaikki tämmöiset erityiskohteet, mitä meillä on portaat vastaavat, niin niissä pitää olla äärimmäisen hyvä valaistus. Kumminkin tällä laitoksella liikutaan ympäri vuorokauden ja silloin on tärkeää, että valaistus pitää olla kunnossa. Samoin tietenkin toki yhtä lailla hätäpoistumisteet ja muut, niin pitää olla hyvin merkattuja ja niiden valojen toimikas. Tilassa on osittain alkuperäinen valaistus, että noin vanhoja purkauslampuja löytyy, mutta sitten meillä koko ajan vaihdetaan tänne uusia tämmöisiä vaihtopaketteja ja sitä kautta sitten tämä valaistus muuttuu sitten tähän uudempaan tekniikkaan. No Iivalossa hyvä asia on semmoinen, että monesti tässä aina kerran vuodessa ehkä niin käy sitten esittelemässä ja fyysiset valaisimet tuodaan tänne meille nähtäville ja päästään niin kuin näkemään aina ne valaisimet täällä meidän kentällä ihan fyysisesti, että miltä ne näyttää, ettei vaan lueta mitään kuvastoja. Joo, voin suositella kyllä Iivaloa lämpöisesti muillekin ja yhteistyö pelaa mainiosti ja kaikki asiat saadaan niin kuin hoidettua tosi nopeasti maaliin. Että vaikka tulisi joku mutkakin matkaa, niin se vastataan meidän kysymyksiin tosi nopeasti ja niihin reagoidaan. Voin suositella vahvasti.